Moin, moikka. Moi Tube, nyt me lasketaan, se ei lasketa vaan, niin lasketaan mäkiä, eka yksi vieras laske. Elikkä Auto! venepuu laskee ihan kohta auton alle. 3, 2, 1 ja nyt! Tää, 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 tää. Nyt mun vuoro laskee. Are you ready? Nyt, joo. Laske. 3, 2, 1. Laske. Ei ilmettä. No niin, laske. Santuts. Älä paina pois. Mitä ihmettä? Älä paina pois. Nyt, paina pauselle. Nyt on jokipoika laske seisomilta. Get wrecked. Get wrecked. Tuo oli vähän failia. Vähän pikkuja ongelmia. aloitetaan. Odotas. Ota ihan hetki. Se oli moikka Tube. Hei hei.